No niin, Bemarin 740 bensa. Seissy pihas koko talven ja pari kertaa ladattu, mutta ei tahdo akku enää ottaa vastaan virtaa. Nytkin ollut viikon akkulatauksessa, mutta näin se sitten tekee. Eipä jaksa startata, ei. Joten voitaisiin testata tällaista Pilteeman pientä apukäynnistintä. Tää on joku superkondensaattorilla pelaava vehje. Mitään kokemusta aiemmin on tällaisista. Ajattelin, että voisi laittaa kokeiluun, miten tää pelaa. Yllättävän iso laitos tää on. Mitäs täällä tulee mukana? Täällä on joku pieni ohjekirjane ja säilytyspussi. Ihan basickiä. Tommonen tupakan sytytin lataus liitäntäjohtokin tuli mukana. Mutta kokeillaan, mitenkä tää käynnistyisi. Tätä ei ole mitenkään esiladattu eikä mitään, että suoraan paketista justi äsken kävi sen kaupasta hakemassa. Katotaanpas. Käydään se kytkemässä tuonne akkuun. Onnistuu kovin hyvin yhdellä kädellä. Katsotaan nyt, mitä tästä tulee. Tuo kytkee miinusnapaan. Noin. Tuo sitten plussaa ja se näyttää melkein täyttä. Eipäs näytäkään. Nyt se rupesi lataamaan, joo. Ohjeitahan nyt ei yleensä ei kannata lukia mistään elektroniikkavehkeistä. Ei oikeastaan muista kuin Ikean koottavista hyllyköistä. Niistä nyt ehkä voi lukaista läpi ohjeen. Tarvitsee kovin moneen kertaan purkaa. Eli tää vehjehän nyt pitäisi sitten latautua tuosta vajaasta akusta. Hyvin vähän pitäisi viedä virtaa siitä. Mitä muita latureitahan täällä ei ole kytkettynä. Yllättävän nopeaa se latautuu. Noin. Nyt se olisi täynnä sitten. Ja sitten ei muuta kuin kokeillaanpas. No niin.
sekaisin, vaan lähti tulille. Tämmönen. 450 amperia luotaan starttivirtaa hetkellistä. Ei paha. Tätä voi pitää tuolla auton perällä ja ei se haittaa mitään, jos se tyhjenee. Se latautuu tuosta vajaasta akusta sitten sen, mitä tarvii. Aika pätevä vehje. Varaustila tällä hetkellä latausjännitteen kanssa. Se on sen 13 jotain. Niin kuin sanottu, tää akku täysin loppu. Ei pidä virtaa. Puhumattakaan, että on tää starttivirta. No, tällä nyt saatiin käyntiin auto. Se oli kondensaattorien jännitetaso. Sitä vehjettä saa kokonaan pois päältä. No, ehkä niihin ohjeisiin pitää hieman tutustua. Voi sitten selvitä paremmin. Suositellaan ohjeisiin tutustumista.